Tervetuloa uuden haastevideoni pariin. Ja haastevideoissa mä oon haastanut hyviä ystäviäni tekemään jotain internethaasteita. Ja tänään ei ehkä tehdä mitään tulista. Ja vieraanani hyvä ystäväni Ilona. Tervetuloa. Isoin aplodi. Kiitos. Että pääsit tulee. Totta kai. Ja onko sulla mitään arvausta, mitä me tehdään tänään? Ei todellakaan. Mä annan sulle pienen vihjeen. Tiedätkö, mikä tää on? No, pahvilaatikko. Joo, mut siinä on kaksi reikää, niin osaat sä arvaa, mitä me tehdään tänään? No en osaa. Et sä osaa? Eli tänne ilmestyy erilaisia esineitä, asioita. Joo. Ja meidän pitää arvaa sunkaan, mitä ne on. Helppo. Ja jos me arvotaan oikein, niin sitten aika ratkaisee, kumpi on niin kuin voittaja. Noni. Olisiko tämä pieni kilpailu? Joo. Olisiko? Kyllä. Mä menen tonne jemmaa, koska mä en saa nähdä, mitä ne on. Joo. Ja sä aloitat. Okei. Ja ei mitään, rock and rollia. Katsotaan, miten meidän käy. Noni. Eli Ilona aloittaa. Miksi mä oon tässä? Noni. Okei. Niin, nyt mä saan avata kyllä silmät. Se on täällä kupissa varmaan, eiks niin? Ei tää haise, ei tää kyllä varmaan, mutta tästä vois muotoilla jotain. No, joku taikina. Joo, joku taikina. Mun on pakko olla. Minkälainen sulla on pakko olla? Pakko olla semmonen parempi kuin Ilona. Tässä on lautanen. Ei laittaa. Ilona. Lautanen, siellä on jotain. Ei. Nasty shit. Täällä on hei taikina. Yes. Miksi tää on ihan kylmää? Mikä tää on? Miksi täällä on tällaisia pötköjä? Hei! Onks ne matoja? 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 Siis mä luulen, että ne oli taas pakettia tai jotain sellaista. Taas on lautalle. Tää on kevyempi. Mitä täällä on? Kuskusin, kun tää on sahanpuru. Täällä on kastematoja. Tän mä laittaisin mato-onkeen. Kyllä, tää on jotenkin tutun tuntunen, tiettikö? Hyvän kokoinen ja yhtä löysä. No niin, en tiedä mitä tulee seuraavaksi. Jännittää. Kaikki jossain kipoissa. Suolakurkku, helppo. Nää on pahoin nää kulhot. Myrtti se suolakurkku. Muffinsi. Ei. Mitä? Huomaa pupai. Muffinsi. Huomaa pupai. Se mihin kosketaan, niin myös syödään. Huomaa pupai. Hyvä. Miksi tässä on kaksi tällaista? Mitä? Onko tää joku koiran luu? Tää on helppo. Aha! Tää on tämmönen koiran, tiedätkö, mihin laitetaan noita palo, tuonne jotain makupaloja, niin tiedätkö, tommonen koiran lelu.
Mitä ihmettä? Mikä on tämmönen rinkula? Voiko tää olla niinku, ei. Tiedätkö, joku semmonen kumi? Tästä niinku puhalletaan tänne. Joo, joku semmonen pyörän sisäkumi tai joku semmonen. Yes. Nyt ei oo kulhoa. Sisärengas, sisäkumi. Venttiili on tossa. Nyt on kyllä paha. Siis ihan tämmönen joku kivi. Mä mietin, että olisiko tää olla siis joku kynttilä, mutta tää on niinku liian painoa ehkä kynttiläksi. Eikä tässä oo tota sellaista, mistä tää sytytettäis. No mun vastaus ehkä silti on semmonen joulukuusi kynttilä. Ei, se oli vaan niinku käpy. Elämän käpy. Tekis mieli sanoa ananas, mutta se, että myös sun lanttu, selleri. Vittu, mikä se on? Narsissi. Mikä se on? Lanttu. Ei, lanttu on... Ei se on selleri, kun se on... Tää on toi... Palsternakka! Mikä se on? Käpy! Nyt mua jotakin jännittää. Hattaa taas kulhossa. Marjoja. Miten nämä on näin kovia marjoja? Nämä on semmosia niinku keelipalloja, mitä laitetaan, semmosia läpinäkyviä keelipalloja, mitä laitetaan johonkin ehkä johonkin koristeisiin tai kukkasiin tai semmoiseen. Mitä se on, että mäkään en tiedä, mitä nämä on. Taas on kulho. Onks nää niitä waterboleja, niitä waterbol... Mitä nää on? Turpoa vedessä. Hei, ne... Joo, nää on niitä. Ei nää mitään marjoja. Tuntuu ihan puolukolta tai joltain, mutta tota... Ei nää... Nää on niitä, mitkä turpoa vedessä. Jengi täyttelee YouTubessa näitä ilmatäytteisiä. Mä en muista nyt nimeä. Bubble Beast. Mä en tiedä, mitä ne on. Niin, nää on niitä. Oh. Joo. No niin, taas mennään. Siis joku niinku viikuna voisi olla niinku tämän muotoinen. Mutta mun on pakko avata tää, niin sit mä tiedän, onko tää viikuna. On. Tää on viikuna. Tää on päärynä. Viikuna. No, eihän mä nyt tiedä, mikä on viikuna. Eihän mitään, mikä on edes viikuna. Kulho-asioita. No nää ei oo, nää on ne irtokarkkimatoja nyt. Mikä täällä on? Nää on noita matokarkkeja. Saanko laittaa yhden suuhun? Tää on ehkä vika. Mikä tää on? Tää on täällä pohjalla ihan pieni. Mikä se on? Nyt mä vähän jännittää. Ei uskalla nyt koskee siihen, kun se on joku... Elääks tää? Ei mä uskalla koskee siihen! Tää on joku fissu. Silakka. Tulispa joku rotta tai hevosen kullu sinne, tiedätkö, sille, että se tulee treijis tulos. Sit sä oot sille... Puikku. Ei vielä, kun mä oon hampaa sitä. Hei, mikä oli vaikee? No mulla oli yksi väärin. Mikä oli? No se käpy, elämän käpy. Mullakin meni käpy ohi. Niin, mutta se oli vaikein, jos se oli ainut, kun mä tiedän. Oikeesti. Siis tiesit sä sen kaikki viikunan? Totta kai ihan siis helppo.
Ja sitten viimeinen, silakka. No kylmät kalat tunnet. Ihan sama. Eikö se oli mulle? Miten se ero? Kun sä oot hesalainen, niin se on. No onhan se ihan eri kala. Ilona vei. Paljon oli. Sulla oli. Mulla oli 3 väärin. 1 väärin. Hamaa. Hei, kiitos kun katsoitte videon. Kommentoikaa alle millaisia challengeja ja ketä vieraaksi. Nähdään. Kiitos Ilona, että tulit vieraaksi. Kiitos. Hei hei. Oliks paha? Ei ollut helppo, paha. Helppo. Nähdään ensi videossa, moi.